Moi! Susjitkysti täällä taas uuden Minecraft-videon parissa. Tosiaan tänään meikä ajatteli tehdä silleen, että meikä menee endiin. Mutta tosiaan pitäisi noita Endermanin munia hankkia. Meikällä niitä on vaan 1 kappale. Ja nyt tosiaan olisi sitten tarkoituksena hankkia näitä bolseja, että meikä nyt menee etsimään Endermaneja. Nyt kävi tosiaan sillä viisi, että en löytänyt yhtään Endermania. Täytyy nyt sitten tosiaan odottaa taas hetkisen aikaa. Nyt varmaan sitten menen tässä kakille. Tosiaan nyt on tultu kakalta. Ajattelin nyt sitten tosiaan tehdä pienen kanalan tänne meikäläisen talolle. Tosiaan nyt sitten vaan paiskomaan munia. Tuli näköjään heti ekasta ja kolmannesta. Mitäs ihmettä? Laitetaanpa kanoille oikein vettä tuonne. Heti on siellä joku kanoista kylpemässä. Tai ehkä hukuttautumassa. Tosiaan joku oli tonne kommentteihin ehdottanut tälle kissalle nimeä. Mutta se nyt oli hieman sopimaton. Jotenka laittakaa sitten uutta ehdotusta kissan nimeksi. Nyt on tosiaan sitten taas sen aika, kun meikäläinen lähtee metsästämään Endermaneja. Tosiaan nyt on eka Endermani löydetty. Niin. Saatiin oikein bolsikin talteen tosta. Nyt tosiaan kävi sitten semmonen juttu, että meikällä on vaan 2 bolsia. Mutta mä kumminkin niin hyvä pelaa, niin eiköhän mä näillä 2 bolsilla sen portaali sitten löydä. Tosiaan tonne päin lensi bolsi. Eli sinne päin mä nyt sitten lähen. Nyt on ehkä semmoitteet 1500 blokkia matkustanut. Niin heitetäänpä bolsa uudestaan. Näköjään vielä. Nyt on semmonen juttu, että se paikka on varmaan aikaisesti lähellä. Se on jossain tässä välissä, mä sanon. Niin meikä heittää bolsia yhdesti ja sitten hakkaa alaspäin. Tosiaan hakkasin tosta alaspäin. Ja päädyin tänne kirjastoon näköjään. Nyt on semmonen juttu, että tää portaali näköjään löytyis. Nyt nää toukat lähti hajottelemaan paikkoja täällä. Täytyy palata takaisin noin. Sitten tää yksi muna tai silmä. Tosiaan kävi nyt sillä vissiin hyvät sekä, että paikka löytyy aika matalalta. Että ei tarvinnut kauhean paljon hakkailla. Meikä nyt tosiaan tekee semmoinen jutun, että mä menen tänne Netheriin. Kun täällä oli mun muistaakseni vähän enemmän noita Endermaneja. Nyt on sit tosiaan semmonen juttu, että meikäläinen menee nyt sillan ylitte. Tosiaan tuossa en äsken oikein voinut ylittää siltaa, kun toi palvelu lähti pamauttelemaan. Nyt
sitten tosiaan saavuttiin tänne kotia. Nyt sitten tähän vaan näistä maalseista selviä. Tosiaan nyt olisi semmonen juttu, että meikäläinen on valmiina lähteä endiin. Tosiaan tältä näyttää inventaario. En oikeastaan tiedä puuttuuko enää mitään. Se sitten luultavasti selviää tuolla endissä sitten. Tosiaan yksi silmähän täällä tosiaan oli. Tai minkälainen laitto se silloin ennestään. Sitten pitäis vaan tää vikasilmä laittaa tuohon. Tosiaan. Nyt sitten on sen hetki, kun meikäläinen hyppää tonne portaaliin. Täytyy oikeastaan ottaa kunnon vauhit. Nyt näköjään hypättiin yli. Näköjään synnyttiin aika kauas tänne. Pitäis tehdä tämmönen silta tähän. Meikä tosiaan otti tämmötteet ihmeen crossbowit. Ja latasin tämmötteillä ihme ilotulituksilla. Tosiaan en tiedä tuleeko tää nyt toimimaan ollenkaan, en tarvitseeko nää vastaan. En oo tosiaan ennen kokeillut tämmöstä. Jousipyssy tästä käteen. Ja pavataan nää toisetkin täältä. Noin. Ota siitä. Noin sieltä saatiin taas yksi tommonen vapautettua. Nyt otettiin sit näköjään vähän sen damagea tosta, mutta eipä se mitään. Vapautetaan toikin tosta ja nyt sit äkkiä alas, ettei kuolla tohon ihme juttu. Taitaa olla enää vaan tää yksi torni täällä jäljellä. Nyt sitten pamautan duin. Sitten mennään vaan alas. Tosiaan unohtuu lasipullot. Tiesin, että jotain unohtuu. Tosiaan niillä sais kerättyä ihmeen loikäärmeen. Tossa noin. Tää jousipyssy nyt ihan kauheasti. No ainakin selvisi, että neitä on ihan turha käyttöä, mutta kun ehkä duolilla. Tosiaan voisin tän ämpärin tästä. Mites sä nyt lähet mua? Tuppas tänne, ei mä tapan sut. Tosiaan toi löhykäärme nyt vois tulla tuolta ylhäältä tänne alas. Lopetas nyt se ihme kiertely siellä kaukaisuudessa. Ja nyt osuttiin ja tehtiin sen damage. Meikä ei jaksa sua täältä kaukaisuudesta pavautella. Pääsisköhän sitä nyt taas sit pavauttelaa. No nyt päästiin pavautteluun ja näköjään. Noin niin kuin ammattilaiset tosiaan tekee. Jesus Christus. Nyt ei sitten pelastettukaan itseämme. Tosiaan nyt se sit taas tuli tähän ja pippas meikäläiset taas tänne kauas. Lopetas nyt hei. Pitää koko ajan porkkana tosiaan syödä. Tähän nyt on oikeesti ihan mahdotonta lähteä pavattelemaan tätä tästä. Nyt muuten lennettiin aika pitkälle. Melkein lennettiin pihalle koko paikasta. Se olisi ollut vähän ikävämpi juttu se. Tosiaan nyt ollaan tommonen melkein 1/3 tehty damage ton elkuista. Jesus Christus.
eikä taaskaan onnistunut ämpäri juttu. Tuntuu paiskasella koko aika vaan ylemmäs ja ylemmäs. Tosiaan nyt tää on mennyt vähän niinku sellaiseksi, että pitää pelkästään näillä varsijousilla koittaa tappaa tää. Se vaan leijailee tuolla ylhäällä. Nyt ollaan päästy melkein puoleen väliin. Tossa on aika kauan on mennyt. Yleensä meikäläinen tappaa sitä ehkä 2 sekunnissa, mutta nyt vaan leijailee tuolla ylhäällä. Vai mitäs mieltä oot? Niinpä. Nyt jos siitä onnistu, niin lähti puolet telkuista. Mutta eiköhän tästä tapeta. Nyt sentään päästiin vähän sen mojauttelemaan tuossa meikäläisellä ei ole kirveessä mitään lupausta, mikä saisi sen tekellisen damageen. Tosiaan ehkä ei enää ihan kauhean montaa kirveen iskua, että toikin menehtyisi nyt tosta. Saatiin 1 isku tosta. Veikkaisin että about 6 kertaa pitää mojauttaa että se kuolis. Nyt sä muuten kuolet, mä en sano. Noe. Ota siitä. Sinne lähti lisko. Otti tosiaan lähtöä. Nyt sit otetaan toi muna tosta. Ja nyt on muna tosiaan kädessä. Sitten mennään tonne hankkimaan öljyterät. Mutta tosiaan sitä ennen ajattelin laittaa tän munaskuukkelin tonne ja sitten nää ylimääräiset rööppeet kanssa. Tosiaan tästä nyt heitetään sitten tämmönen munaskuukkeli tänne noin. Voi Jeesus, täytyy tehdä ihan jäättävän kokoinen silta tosiaan täältä. Saattaa olla vähän liikaa painoa tosiaan tuolla shifti-nappulalla tällä hetkellä. Pikkurilista on nyt jo lähtenyt tunto. Tosiaan nyt sitten päästiin tänne näin. Tuolla on onneksi vähän paremmalla paikalla tommonen portaali, ettei tarvii tonne mennä. Ja nyt sitten tosiaan katsotaan päästäänkö tosta yli. Tosiaan nyt on tosiaan semmonen juttu, että tommonen laiva on näkyvissä. Nyt on semmonen juttu, että nää ammuskelee meikäläistä ihan Simona täällä. Nyt tehdään semmonen juttu, että meikäläinen menee tänne potskiin. Tosiaan nyt ollaan täällä potskissa. Kuitas nyt hei avautuu. Ihan oikeesti. Noin. Chestissä on näköjään 3 miekkaa. Voisin ottaa tämän testerei. Ja sitten tosta noin öljyträt. Tosiaan nyt on sitten semmonen juttu, että meikäläinen lähtee kotiin päin. Nyt sitten mennään tästä portaalista porkkana kädessä lävitte. No niin. Sitten ois kuulemma tää peli läpästy, mutta meikäläisellä oli ideana
vähän sen niinku laajentaa mun basea. Meikä ajattelin tehdä sitten semmonen oikein ison kaupungin. Että joo, nyt sitten mennään kotia kohti. Niin kävi semmonen juttu, että meikä unohti munaskuukkelin chestiin. Että ei kun vaan takaisin päin. Siinä on tosiaan muna. Nyt on sitten taas koti on saavuttu. Tosiaan tuossa ensi ajattelin vähän sen laajentaa tätä meikäläisen paikkaa. Ja niin tää video alkaa ole tässä näin. Muistakaa tykätä, tilata, kommentoida ja jakaa tää video. Ja sitten sois moi.